Helsingissä on noin 250 000 pientä tägitöhryä ja noin 5 000 suurta graffititöhryä. Töhryt pilaavat kaupunkikuvaa, rasittavat ympäristöä, edistävät rikollisuutta ja lisäävät asukkaiden turvattomuuden tunnetta. Yritämme selvittää töhrintäongelman luonnetta sekä selkeitä ratkaisutapoja tähän kymmeniä, ellei satoja tuhansia helsinkiläisiä kiusaavaan ongelmaan. On lohdullista kuulla, että siellä missä töhrinnän vähättely on saatu vähenemään ja töhryjen siivous lisääntymään, on päästy nopeisiin ja pysyviin tuloksiin. Töhrijät hakevat paikkoja, joissa saavat julkisuutta. Tämä Kaivopuistossa oleva Ursan torni on yksi heidän valitsemistaan kohteista. Uhkana on nyt se, että tähtien katselua joudutaan rajoittamaan, koska kaikki rahat menevät töhryjen torjuntaan. Tässä on kysymys semmoisen 100-200 kaverin semmoista järjestelmällisestä ilkivallasta. Pääosan tägeistä ja töhryistä tekee tämmöiset yli 20-vuotiaat miehen alut tai miehet. Ja nämä ihan tämmöiset 9-13-14-vuotiaat, niin siellä on tietysti näitä töhrinnän aloittelijoita, kun ne on kuullut nuorisotalolla ja jossain, että se on hieno asia, niin sitä täytyy kokeilla. Mutta se ei ole varsinaisesti nuoriso-ongelma ja toi opetusministeriön nuorisobarometrin mukaan niin vain 1% nuorista hyväksyy töhrinnän täysin. Ja se on sama luku kuin uusnatseilla. Et kannatus on nuorten keskuudessa yhtä suuri kuin uusnatseilla. Aika ikävää. Et hyväksy? En hyväksy, en missään nimessä. Kyllä pitää poistaa heti. Sä oot kovaa. Töhryt on rumia. No, kyllä se on aika ikävä asia, että ei niitä ole hauska katsella. Kyllä nämä kaverit tietää kaikki, että se on rikos. Ja ne tietää, että se on rikoslain 35-luvun mukainen vahingonteko. Tähän kuuluu justiin tämmöinen adrenaliinimyrsky tähän tekemiseen. He usein painottaa sitä, että kun se on niin jännää. Ja sehän on jännää juuri sen takia, että he pelkää sitä kiinni jäämistä. Se on vahingonteko-niminen rikos ja näitä on sitten 3 eri luokkaa sen törkeyden mukaan. Minkälaisia rangaistuksia tuommoisesta töhrinnästä näille kiinni jääneille tekijöille langetetaan? No, tämä lievä vahingonteko on sakkorangaistusta ja sitten on tämmöinen tavallinen, siitä voi tulla jo vähän vankeutta ja sitten törkeästä vahingonteosta, niin siellä on jopa 4 vuotta vankeutta. Ja sitten kannattaa muistaa, että siinä on aina tämä korvauspuoli on toinen osa, että henkilö, joka vahingoittaa toisen omaisuutta, niin rangaistuksen lisäksi hän on tietysti velvollinen täysimääräisesti korvaamaan sen. Nuorimmat töhrijät eivät aina muista, että vahingonkorvausvastuussa ei ole ikärajaa. Siis myös alle 15-vuotiaat ovat vastuussa tuottamistaan vahingoista. Helsingin alueella otetaan joka vuosi semmoinen 100-150 kaveria kiinni. Heiltä vaaditaan täydet vahingonkorvausvastuut. Isoin Suomessa tapahtunut juttu, niin siinä oli vahingonkorvaukset, oli yhteensä 800 000 markkaa. Ja siitä 300 000 markkaa on jo VR:n tilillä. Eli vanhemmat meni pankkiin ja maksoi nämä ja päästi tavallaan sit omat poikansa siitä koukusta irti. Helsingin kaupunki noudattaa sellaista politiikkaa, että näistä vahingonkorvauksista ei tule ikinä luopumaan. Eli he tulee seuraamaan näitä töhriöitä loppuelämän ennen kuin on maksettu. Töhrintä on rikos, paitsi omaisuutta, myös ympäristöä kohtaan. Töhrijät eivät tekosillaan luonnosta piittaa ja töhryjen puhdistaminenkin rasittaa ympäristöä. Se on tämmöistä niin sanottua negatiivista luovuutta, että vahingoittamalla ympäristöä heistä tulee tärkeitä. Töhrijät itse, siis nämä tapatöhrijät, tämmöiset vähän yli 20-vuotiaat kaverit, ne ehdottomasti kiistää sen, että tämä olisi taidetta. Tämän systeemin juju on siinä, että tehdään mahdollisimman paljon ja otetaan mahdollisimman monta aluetta ja kohdetta ja töhritään vaikka koko Helsinki täyteen. Tämä taide on aikuisten, tämä on setien ja tätien keksintöä. Tälle ei ole mitään niin kuin todellisuuspohjaa. Se on tämmöistä nuorten kanssa kaveraamista. Minä en ymmärrä ymmärtäjiä lainkaan, koska kysymyksessä todella on rikos, joka aiheuttaa
kiinteistöillä huomattavia kustannuksia, välittömiä kustannuksia, mutta myöskin asumisviihtyvyyden heikentymistä, koko alueen arvon alentumista ja yksittäisten osakkeenomistajien omistuksen arvon alentamista. Mä en ymmärrä lainkaan. Kiinteistön omistajien kannalta on lohdullista tietää, että mikä tahansa töhry voidaan poistaa. Isoissa ja vaativissa puhdistuksissa on kaksi tapaa: kemiallinen puhdistus ja mekaaninen puhdistus. Kemiallisessa puhdistuksessa levitetään mietoja tai vahvoja kemiallisia aineita töhryjen päälle. Aineen annetaan vaikuttaa jonkin aikaa, jonka jälkeen töhry irtoaa painevedellä. Mekaanisessa menetelmässä ruiskutetaan paineilla jotain hiukkasta tai raetta. Tunnetuin menetelmä on hiekkapuhallus, mutta hellävaraisempiakin keinoja on kehitetty. Kaikki puhdistusmenetelmät ja aineet ovat olleet käytössä jo vuosia. Tuotekehitystä tapahtuu koko ajan, eivätkä hinnatkaan päätä huimaa. Puheet kymmenien tuhansien kustannuksista tavallisen seinän puhdistamisessa voidaan unohtaa. Huokoisille pinnoille töhryt vaativat aina ammattimiehen paikalle puhdistamaan, mutta tämmöiset kovat pinnat niin kuin lasi, klinkkeri ja maalatut metallipinnat, ne voi helposti tehdä niin sanottuna tee se itse puhdistuksena. Eli alan liikkeistä on saatavana tehokkaita aineita tähän puhdistukseen. Ei muuta kuin semmoinen kevyt sumu tuonne töhryjen päälle, annetaan hetkisen vaikuttaa ja sen jälkeen vaan sitten pyyhkästään se kuivalla rätillä siitä pois. Kaikissa tee se itse puhdistukseen soveltuvissa aineissa systeemi on sama. Ensin levitetään, sitten odotetaan hetki ja lopuksi pyyhitään pois. Täytyy muistaa, että töhrijät kokeilevat ensin pienellä töhryllä. Jos se heti puhdistetaan, on todennäköistä, että sitä ei enempää töhritä. Yksi Helsingin töhrityimpiä katuja on Fredrikin katu, jossa on töhryjä joka puolella niin vanhoissa kuin uusissakin rakennuksissa. Voi vain arvailla, mitä tämä vaikuttaa asuntojen hintoihin, asumisviihtyisyyteen ja kaupan käyntiin. Mäkelän katu oli vielä jokin aika sitten, kuten Freda nyt, mutta ei ole enää. Mäkelän kadun taloyhtiöt löysivät yhteisen sävelen ja ryhtyivät määrätietoisesti torjumaan ja poistamaan töhryjä. Ja yhteistyö on toiminut. Kiinteistöt ovat pysyneet puhtaina. Viime vuosinahan meillä on tullut hyvä malli, se on tämä yhteistoiminta, että esimerkiksi tässä Mäkelän kadulla kun ollaan, niin taloyhtiöiden kanssa yhteistoimintaa, asukkaiden kanssa, Helsingin kiinteistöyhdistyksen kanssa, Helsingin kaupungin nuorisotoimen kanssa ja myöskin Helsingin kaupungin hallitus jopa on tässä mukana. Että silloin me ollaan, voi sanoa näin, että moninkertaistettu voimamme, kun me teemme yhdessä ja tulokset on erittäin hyviä. Meillä on Helsingissä nyt jo käynnissä 20 tämmöistä alueprojektia, jotka kattaa 38 kaupunginosan alueet. Ja tämä kannattaa ottaa alue kerrallaan. Sitten meillä on tärkeää asukaslähtöinen homma, eli asukkaat täytyy saada aina mukaan yhteistyöhön. Ja me ei viedä tätä omaa kalustoamme alueelle, jonne meitä ei kutsuta. Ja ne on niin kuin avainasiat. Sitten me yhdistetään viestintää, eli kerrotaan oikeaa tietoa töhrinnästä. Sitten jatkuva siivous käyntiin, muut tekniset keinot ja sitten valvonta, eli kiinniottaminen. Näitä pitää yhdistää. Maulassa töhryjen määrä on vähentynyt 30% ja selvästi asukkaat on todennut sen ja ollut tyytyväisiä asiantilaan. Samoin kuin taloyhtiöt on noterannut tämän ja ovat erittäin tyytyväisiä siihen. Työnjako on se, että alue vastaa siitä, että näiden tilaisuuksien järjestämisestä ja tiedottamisesta ja samoin niin kuin taloyhtiöt pitää huolta niin kuin omista seinistä ja töhryprojekti huolehtii taas niin kuin siitä, että julkiset tilat pidetään puhtaana ja niin kuin tämän itse ammattitaidon kehittämisestä. Kyllä välitön töhrinnän poistaminen on ilman muuta kaikkein paras keino ja siinä kannattaa tehdä yhteistyötä naapurikiinteistöjen kanssa, koska laaja, yhtämittainen ja välitön puhdistaminen on käytännössä osoittautunut kaikkein tehokkaimmaksi keinoksi töhrinnän poistamisessa. Nyt pitäisi kaikkien kiinteistön omistajien, taloyhtiöiden
niin juuri tänä vuonna niin ehdottomasti ottaa kaikki vanhat töhryt pois. Tämä vuosi on Helsingille ja helsinkiläisille aivan erityisen tärkeä. Heinäkuun alusta alkaen Suomi on EU:n puheenjohtajamaa ja Helsinki pääisäntäkaupunki. Jo alkukeväästä tänne tulee toimittajia, tiedotusvälineitä ympäri maailmaa kertomaan uudesta puheenjohtajamaasta ja sen isäntäkaupungista. Vuosi 2000 on myös Helsingille ja helsinkiläisille tärkeä. Helsinki on silloin yksi EU:n kulttuurikaupungeista ja sen lisäksi vietämme pääkaupunkimme 450-vuotisjuhlaa. Toivon, että voisimme varautua siihen, niin kuin me yksilöinäkin varaudumme perheen suuriin juhliin. Huolehtikaamme kukin kohdaltamme, että kaikki on kunnossa juhlaa varten. Toivotaan, että myös entiset töhrijät tulevat mukaan. He ovat lämpimästi tervetulleita nauttimaan puhtaista pinnoista ja hyvin hoidetusta ympäristöstä.